Seimais Oy tekee tekstiilimerkintää kahdella eri tavalla. Lämpöprässäys. Yksiväriset merkinnät leikataan ohuesta läpivärjätystä materiaalista ja moniväriset valkoisesta materiaalista, johon haluttu kuva ensin tulostetaan ja sitten leikataan muotoon. Lämpöprässättävät merkinnät voidaan kiinnittää käytännössä mihin kohtaan tekstiiliä tahansa, kunhan prässättävä kohta saadaan aseteltua prässiin suoraksi. Koska materiaalit kiinnittyvät jo muutamassa sekunnissa, niin herkätkään tekstiilit, esimerkiksi elastiinia sisältävät kankaat, eivät ehdi vaurioitua prosessin aikana. DGT eli suoraan tekstiilin tulostus on kilpailija perinteiselle silkkipainolle. DGT-tulostuksen jälki on huomattavasti silkkipainoa tarkempi, painatukset voivat olla yksilöityjä ja aloituskustannukset ovat perinteistä silkkipainoa huomattavasti pienemmät. DGT-tulostus voidaan tehdä tekstiiliin, joka saadaan asettumaan suorana tulostimen lavettiin tulostuksen maksimikoon ollessa 35–40 cm. Tummin tekstiileihin tehdään kustannuksia hieman nostava esikäsittely ja niihin tulostetaan ensin valkoinen väri. Näin lopulliset värit toistuvat oikein tekstiilin väristä riippumatta. Valkoiseen tekstiilin tulostettaessa ei esikäsittelyä tarvita ja tulostus on erittäin kustannustehokasta, varsinkin suurissa määrissä. DGT-tulostuksessa toimivat parhaiten puuvillakankaat ja muut sekoitekankaat, jotka kestävät korkeita lämpötiloja, joita käsittely ja värinkuivatus vaatii.